Kaikki kato, ihmisten katsotti. Eli nyt taisi Pixel Gunissa, jos olette pelannut, oikeastaan mikä tässä testi. No oli toi ihan jees. Nytten sitten kattokaa mun aseet. Ei varmaan kauhean hyvät teidän mielestä. Aulikko, pistooli, melee, special, tällainen. Teidän ei pitänyt Tällainen. sitä. Mutta sen se ei Sitten on kerro, tällainen. kuka meistä on valittu. Ei kukaan. Jos Tällainen. Tän siis mä oon saanut ihan täältä Adventure täältä. Aseiden voimalla. olette vasta alussa. Ja tie on pitkä ja hankala. Silti sitä minä tarkoitin. Jos ette muutoin harjoittele, olkoon niin. Kukaan teistä ei ole lähelläkään vihreän linjan. Koska mä oon voittanut täältä ton viimeisen. Jos ootte pelannut Pixel Gunia, niin sanokaa missä kohtaa ootte, että ootteko ekalla, tokalla vai kolmannella saarella. Koska mua ei haittaa monella on. Siis, mennään nyt vaikka johonkin. Eli jos haluatte, niin kirjoittakaa Team Match, Team Fight, Co-op Survival, Flag Capture, Death Games, Point Capture. Mä en vielä tiedä, koska mä pääsen tuohon tuoliin. Mä en tiedä yhtään paljon mulla on pokaaleita. Niin. Mä menen nyt tätä Team Fightia. Mä menen vaikka nyt Knife-partioon. Rauhoitus, sensei. Me käytiin siellä. Se on vain pieni poika, joka... Sarun voi luottaa. Muinainen pahuus on vapautettu. Eli yhdessä kohtaa mä ajattelin, että vois säästää tähän keskimmäiseen miekkaan Fardemon. Mutta en mä viittynytkään. Mä aion säästää yhteen toiseen aseeseen. No niin, yhdessä. Miten muuten? Mitä vitsiä? Apua. Täällä ei ole niin kiva kuin mä luulikaan. Saisin kohtaa sen tuolta muuta. Älkää tulko tappamaan minua! Käärmeiset! On totta! Käärmeiset ei ole ainoa ongelma! Koko kylä on hypnoosissa! Ei, aseet ovat epävakaita. Se on liian vaarallista. No sitten meidän kannattaa Mä menen vaikka nyt sandboxiin.
on mahdollista? Kun ne kalistaa häntiään, älkää katsoko silmiin. Niin on hypnotismi. No, mitä me sitten tehdään? Ei voida käyttää aseita ja nyt pitäisi tapella silmät kiinni. Kiva. Käärme, jolla on sauva, on kenraali. Se johtaa niitä. Jos me saadaan sauva, siinä on vastamyrkkyä. Vastamyrkyllä me voidaan pelastaa muut. Jätkät, unohdetaan se vihreä ninja juttu. Tehdään sensei ylpeäksi. Me 4 ollaan ryhmä. Puhut asiaa. No, ja Nia, sä voit olla meidän kunniajäsen. Jee! Kivaa! Teillä on eri. Leikitäänkö? Käykö eräs ninjitsua? Ninja! Selvä, me ollaan ruosteessa. Ninja go! Sensei sen sano. Älä jätä huomiseksi, mitä voit tehdä tänään. Meidän olisi pitänyt hoidella sinut aiemmin. Hakun! Mä kirjoitin niinku täällä ja suomalaisia. Anna mulle se. Katso silmiini. Jos olet joskus pelannut tätä, ettekä pelaa enää, niin tähän on tullut sellainen päivitys, että sulla on niinku tossa petti. Ja sitten se menee niinku tappaa kaikkia pahiksia ja näitä. Jumakekko niin on! Pian! Lähde! Tosiaan! Teillä on näköjään kavereita. Voi nyt enää kiinnostaa. No, mä lopetan tämän videon nyt tähän. En paljon enää näytäkään. Niin, moikka. Nyt YouTube. Jos me oltais hoidettu noita ajoissa, mikään tällainen Moi. ei olisi ollut